Tässä videossa katsotaan vähän mainosklippejä ilman kontekstia. Paras katselukokemus tulee, kun unohdatte tämän läppärin näytön ja laitte kännykän näytön siihen viereen, niin siitähän kaikki näkee paljon paremmin. Nämä on nyökyttää kattoa. Joo, katsotaan mieluummin tästä pienestä näytöstä kuin tästä isosta. No niin, piirretään tällainen hienokin. Oh, mitä sieltä tulee, Jamie? Oh, uskomatonta. Ja Villen todellinen murhaaja oli Yami. Et se minä ollut! Sinulle, joka olet aina halunnut pukea supersankarivaatteet päälle, kun menet tekemään puutarhatöitä. Plastic glass. Äijä saa Wolverinin kynnet. Miksi tää salasana ei avaudu, kun mä painan samaa näppäitä? Tää äijä painaa tätä samaa kirjainta ja ihmettelee, minkä takia salasana ei mene läpi. Joo, no se on varmaan 3-1, mitä mä laitoin siihen. Onko sinun tyttäresi Maria-Liisa kyllästynyt siihen, ettei häntä huomioinut koulussa? Saanko esitellä leimalla maalia hiuksiin? Ja tulet näyttämään erittäin fansilta, kun laitat täällä teitä tähtiä. Valkoisia, punaisia, mitä väriä tahansa. Hei Mikko, mikä tätä konetta taas vaivaa? Minus häkättiin. Voi ei. Tää naava on niin hyvä kyllä tosta lopussa. Voi ei. Muistakaa olla tämän miehen kaltaisia siveyden sipuleita. Mä haluan kyllä tietää, että mille tää edes on mainos tää. Mitä ihmettä. Ville aina tiesi, että hänen tyttärensä oli värisokea, mutta hän ei tiennyt sitä, että se oli tarttuvaa. Tää isän ilme kyllä tässä. Koetko sinä itsesi lihavaksi? Ei hätää, pyörähdä 3 kertaa ja yhtäkkiä menetät 10 kiloa. Tää on kyllä kauniisti tehty mainos. Wii! Olen niin laiha nykyään. Rattahenki. Minä olen Kalju. Ryöstäjä Roope tajus just viime hetkellä, että ei pirulainen, mähän on Kalju. Kun alusit lukee Raamattua, mut mieluummin kuuntelet sen radiosta. Toimii se näinkin. Mitä tässä tapahtuu? Miksi toi laseri poittaa tuo äijän takalistoa? Access denied. Joo, nyt varmaan päästä sen puhelimeen, mutta... Tää kyllä näyttää, että nämä lapset tekee jotain vähän hämärimpiä juttuja. Lapsi toki puhelitte. Me kokataan tällaista mansikkasoppaa. Taitaa kokkaa jotain muuta kuin mansikkasoppaa. Tää on muuten oikeesti aika järjestä. Mä kyllä tiedät, mihin tollaista oikein tarvitaan, mutta miksei? Minkä takia tää nainen ei voi tulla jalkaa yhtään lähemmäs? Miksi? Mitä tässä oikein tapahtuu? Mikä takia tuolla avotulella tuolla keittiössä noita pihveitä? No ei ihmet savuttaa. Barbara halusi vähän BBQ:n suosia ja tiesi, että sieltä tuolin altahan sitä voi löytää. Susanna ei pystynyt enää ignoraamaan sisäisiä ääniä. Mä haluan kyllä tietää, mitä varten tää maski oikeesti. Johnille ei enää riittänyt legoihin astuminen, vaan piti vähän upata leveliä niin sanotusti. Kato, Neymarikin on päässyt mainokseen mukaan. Ai mun jalka! Miten nämä ihmiset on päässyt tähän näihin mainoksiin niin huonolla näyttelijätaidolla? Se kaikki aikojen lasten vaati tekemään omelettia pojille. Pikkasen palannutta, mutta ei se haittaa. Sarjanmurhaajan pahin painaja, ennen kuin ei löydy oikeata veistä. Mikä tää konteksti tässä mainoksessa on? Mitä? Tässä on kyllä kaikki aikojen tuolta. Mä haluan kastella sen pyörimän tuoli. Mutta ei, toi varmaan aika hyvää lantiotreeniä, kun pyörähtelee itseasiassa tässä tuoressa. Joo, ei tosta mainoksesta sen enempää. Onko lapsillainen ongelma saada kalaa kisailtana? Ei hätää, meillä on amerikkalainen ratkaisu. Ammutaan niitä kaloja. Tämä on oikeasti siisti. Ammut jollain pyssyllä jonkun ihme koukun tonne. Miksei? Etkö kerännyt syömään aamupalaa aamulla? Ei hätää. Paista kananmunasi meidän auton pellillä. Oh, onpa kuuma päivä. Oh, kananmunat paistuu siinä, mutta on niin kuuma. Sitten se teleporttaa aurinkoa. Kun isoäiti ei anna teidän pelata videopelejä, niin ainoa oikea ratkaisu on tuhota sen sohva läkyttämällä vähän vettä ja hyppimällä ja heittämällä popparia. Kaikkien näiden vuosien jälkeen John viimein tuhosi kookoksen, joka tappoi hänen perheensä. Greg voitti vuoden atleettisin työntekijäpalkinnon tällä donkilla. En tiedä teistä, mutta uusin tuhkimo-elokuva vaikuttaa aika surkealta.
Oh, katso, minä olen tuhkiva. Tiedemiehet on kehitellyt popcorni, joka saa aikaa hammaskipua. Ei pirulainen taas, kun ne kengät pitäisi laittaa jalkaan. No en muuten varmasti laita. Saanko esitellä lasten epilepsiakohtausteltta? Tule mukaan bileisiin ja maista sateenkaarta! Brenda ei kadottanut pätkääkään se, että se valitsi uran sen sijaan, että olisi hankkinut lapsia. Yksi kaakaan maitosuklaalle tulossa. Odottakaa hetki, tässä. Tätä meitsi syö opiskelijana köyhänä päivänä. Kasa jääkalikoita. Se on Villen syntymäpäivä tänään, mennään pitämään bileet. Ei Ville, hyvää syntymäpäivää! Mitä tapahtuu? Se tunne, kun teidän äiti ei osaa kokata ja se tekee ainoastaan voi leipiä. Nää lapset ihan masentuneet. 2 kuukautta vanha Pepsi-tölkki lojuu tuolla ja Sara oli vähän yllättynyt, että se ei maistunut kovin hyvältä. Se tunne, kun sisko ja veli riitelee ja sitten teillä on herkkustäkit ja kappas kummaa. Vedetkin tippuu lattialle ja kaikki on pilalla. No että näitä mainoksia. Tää äijä lämää vähän voi leipää. Tässä on kyllä kaikkien aikojen paras voileipäpakkausmainos. Lämärin kestävää. Aloitteko voileipää? Meidän voileipäpakkaus kestää kaikenlaiset lämärit. Tää mies niinku tulee testaa, et... Oh, olet Marja niin kaunis, kun seivasit partasi pois. Kun haluat halata Amerikan lippua samalla kun... Ainoa asia, mitä tarvitaan, on kutominen. Ei vettä, ei mikroa. Ei sähköä, ei ongelmaa. Ainoa mitä tarvitsee on kutominen. Kuka avaa sipsipakkauksen näin? Se niinku tuhos sen kahtiin. Minusta tulee supermies. Kertokaa mulle mikä on tämä. Kertokaa mulle. Ootko kyllästynyt siihen, että hampasi näyttävät koko ajan likaisilta? Hyvät naiset ja herrat, saanko esitellä Oreo-hammastahana? Laita sitä vähän suun, niin eipä aina hampaat ikäiseksi. Kun meinasit päästä pussaan deittiin, mut muistit, et et ollut pessy hampaita. Hyvää yötä, honey. Meitsi rupee kattoo tätä filmiä. Tää tunne, kun katot leffa ihan rauhassa, yrität saada selkänojaa alas, niin... Aika vaivalloisen oloista. Mä en tiedä, mikä ihmeen mainos tää on, mut meitsille tulee tästä kyllä painajasi. Vilja minukkuu hammassuojella koko yön, koska hän on aina unelmoinut olevansa joku päivänä nyrkkeilyn maailmanmestari. Se on vähän niinku, oliko se Hollandi niin nukkun sen tsemppäripallojen kanssa, niin... Tässä on vähän samaa vibaa. Kanavan jäsen shoutoutit, liity jäseneksi ja nauti eduista. Iso kiitos The Final Bossille, Karvaturvikkaalle, jolla on norsun muisti, apinan ketteryys ja yhtä kova purenta kuin krokotiililla. Respektit päällikkö Munkkiaselle, näille mestareille ja kaikille ritareille.